Tekosyyt heti valmiin. No niin, se on Rai. Oho, kato Paragon jätkiä. Joo. No tyypit on vaan vetänyt sillä vitun... Mikä tää? Kyllä sä tiihit. Sillä championilla. Champion status. No ihan paskoja. Tää on kuitenkin jännä, kun tässä ei näytä matchin niinku tietoi silleen. Tai niinku, että onks tässä fiitit päällä ja jotain tolleen. Tän sehän näkee siitä, pystyis niitä fiittejä valita. Okei, okay, meitsi on näköjään ensillalla. Mä en ainakaan sillä aloittele. Eihän tässä oo mitään sääntöä, ei se tule sinne tonne varo. Oho! Vittu iski ohi. Ai vittu, en onnistunut parrii tota. Mä tapan tää ehdosta, tää on kuollu. Jos tää on loppu tänne, ei oo enää. Muista varo varo. Parrii ja vittu siitä niin. Ois. Toi koittaa koko ajan käyttää sitä Reapin Deeperiä toi. Reapin Deeperi vittu. Et heet vaan se pärrii vittu, jos se tulee sieltä. Tuu sinne sun tikottaa sekin. Tää näköjään tulee sinne päin. Sillä lailla. Okei, okay, no mä tapan taas se sen. Joo, mä tapan tää. Vittu, koittaako mennä tohon sillä... Vittu, kattoisiko se taaksepäin? Oi vittu, onnistuuko potkasen alas? En onnistunut. Tuu sinne. Toiki kertaa kans tuot sellaista. Yritti pudottaa mut. Aika milli, tossa on toinen kaveri. Ei vittu, heittäkö alas? Heitti alas. Vittu. Otetaan tää. Mulla on aika milli HP tait. Se heittää sen Reapin Deeperin jossain vaiheessa, niin... Ainakin pitää, tai siis heittää se just ton. Just näin. Toi heittää koko ajan tota ja sitä. Joo vittu, se ei saa pärri! Se ei saa pärri! Hyvä, hyvä. Tasoissa. Hyvä oli. Toi on paha vittu, jos ei saa pärri. Reapin Deeperi. Oi vittu, ei pysty tolleen vetä. Pärri, ei vittu! Vittu. Kaks unblockable, no toi oli mun moka, ihan mun siis moka. Siis toi vetää tota koko aika, pitää varo sitä. Riikuripirbiitteri. Vittu mä kusin oikeesti, saatana. Ei se mitään. Mä tapan tän äkkiä nyt vaan vittu. Ei, se tulee sinne, se tulee sinne. Ei, kun se lähtee siitä, joo. Että täällä on assassini ainakin. Joo. Tulee varmaan sun tykä. Saaks sen hengen, jos mä hoidetaan Raiderin? Joo. Hei, nyt tulee sinne molemmat. Pitäisikö Reapin Deeperi? Joo, joo, toi mikä tää on, Revenge täällä assassina. Tää yrittää pudottaa, mut mä tuohdetaan siitä. En tukka vittu. Varo takas! Ai! Mä saan tää. Mä saan tän ihan just. Varmaan hopet. En mä tiedä, hoidetaan vaan vittu. Se on ihan mille kyllä. On varovasti, älä pussaa liikaa. Me ei voittaa vaan tää ajallisesti. Se kuoli. Kuoleeko? Joo. Täytyy yrittää, että sä hoidat Raideria ja mä hoidan tuon Assassinin tonne. Joo, ihan mitä vaan. Round 4. Mulla on ainakin assassini. Tää koittaa blok. Joo, tää koittaa mua heittää. Mä tuun sinne. Oot vaan varovasti tänne. Meskin nopeasti. Varo tulee selkeä. Sit mä odon tuon toisen. Voi vittu! Miten sä pärjät? Joo, meni
niin revenkee. Tää putos veteen. Aa, hyvä, hyvä. Tait olla siinä. Missä se on? Tuo laiturilla. No sillalla. Mä vaan venaan, ei meidän tarvi mennä sinne. Joo. Me voitetaan tää erä vaan ajallisesti. Ei mua kiinnosta, kun tää on komppia oikeesti. Niin. Turhaan me mennään sinne putoon. Kun tää on jo voitettu vittu, niin en mä halua ottaa riskiä. Ne voi kuitenkin voittaa vielä sen seuraava. Toi koettaa varmaan heittää. Tekähän vittu, missä oot? No, tässä on takana. Tässä ei muuta ole karttaa taas 202. Ei joo. Oho! Mitä ei pärrinny? Vittu! Iskit kiveä vittu. Revaasta. Reva ei sieltä pärri... Oi vittu, hyvä. Se se on. Siinä. Voin pelottaa, että se heittää mua jorropakko. Vittu, tää oli kun nyt kuolta. Toi oli vähän huono paikka, ois pitänyt mennä tonne sisämaahan vaan. Tai mä en ainakaan tolt puolelta hyökkää sen kimppuun. Kato, se vaan vahtii sun ruumista. Joo. Vittu, mä tapan sen. Jos mä nyt kuseni vituttaa. Kato se hyppyisko, onnistuisko. Ai vittu! Varo, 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 varo. Mitä? Ai, sä nostit, hyvä! Oh, vitu hyvä. Otta kuva taas tästä. Joo. Report score. Report score game 1. Susi. Laitais mä nyt oikeet Susi 1. Joo, okei, okay, joo, laitoin. Nyt liivata. Joo. Ai vittu, sehän hyvin, meni... Hyvin, tähän mennessä. Menee hyvin. Round 3 jo. Hei, meillä on seuraava matsi taas.